Tämä on juniorijalkapalloilijan oheistreeni. Tämä treeni tehdään kuntopiirinä 2-3 kierrosta, 10-15 toistoa per liike. Pidä kierrosten välissä 2-3 minuutin palautus. Keskity hyvään suoritustekniikkaan ja aloita pienemmillä toistoilla. Kun tekniikka on kunnossa, voit lisätä sitä myötä toistoja, sarjoja ja tasoa. Harjoitteessa 1-3 on vain yksi taso. Ne on eteneviä ja jatkuvan liikkeen harjoitteita. Harjoitteessa 4-10 on 2 tasoa, josta taso 1 on kevyempi ja taso 2 vähän haastavampi, johon suositellaan lisävastusta, esimerkiksi vastuskuminauhan avulla tai lisäpainolla. Valitse vain toinen näistä tasoista. Tämän oheistreenin tavoitteena on tukea jalkapalloilijan fyysistä suorituskykyä ja kehittää erityisesti keskivartalon hallintaa, alarajojen voimaa sekä alarajojen liikkuvuutta. Tässä näet koottuna kaikki liikkeet ja toistomäärät. Ensimmäisenä liikkeenä ankkakävely. Tavoitteena lisätä liikkuvuutta lonkissa ja nilkoissa. Mene niin syvä kyykkyyn kuin mahdollista, laita kädet niskan taakse ja lähde etenemään 20 metriä eteenpäin. Seuraavana pussukävely. Pyöristä selkä, nosta polvet pari senttiä irti maasta ja lähde pienillä hallituilla askeleilla kävelemään 20 metriä eteenpäin. Tavoitteena harjoittaa keskivartalon hallintaa ja pitää pallo hallussa koko ajan. Kolmantena etenevänä liikkeenä mittarimato. Kävele käsillä kauas jaloista ja sen jälkeen kävelet jaloilla takaisin niin lähelle käsiä kuin mahdollista. Tämä liike harjoittaa takareisien liikkuvuutta sekä keskivartalon hallintaa. Seuraavissa harjoitteissa valitse taso 1 tai taso 2. T-istunta. Pistä jalat niin leveälle kuin mahdollista ja nosta kädet ylös ja suoralla selällä kurota varpaisiin ja maahan niin pitkälle kuin mahdollista. Tunnet venytyksen takareisissä ja lähentäjissä. Tasossa 1 voit tehdä ilman välineitä tai esimerkiksi jalkapallon kanssa ja tasossa 2 ota lisäpaino käsiin. Taso 1. Askelkyykky taaksepäin askeltaen. Seiso lantion levyisessä asennossa ja astu pitkä askel taaksepäin pitäen ylävartalo suorana ja paino etujalan päällä. Ala-asennosta ponnista etujalan kantapäällä, vartalo takaisin ylös lähtöasentoon. Pidä polvi linjassa jalkaterän kanssa. Taso 2. Bulgarialainen askelkyykky. Vie takajalan jalkapöytä jollekin korokkeelle ja lähde laskemaan takajalkaa rauhallisesti maata kohti niin alas kuin pystyt ja tunne venytys etureidessä ja lonkan koukisteessa. Työnnä etujalalla itsesi takaisin hallitusti lähtöasentoon. Taso 1. Keskivartaloharjoite selinmakuulla. Aktivoi keskivartalo pitämällä alaselkä kiinni alustassa koko liikkeen ajan. Laske vuorotellen vastakkainen käsi ja jalka hallitusti kohti lattiaa ja palaa keskelle lähtöasentoon. Taso 2. Liike on muuten sama kuin edellinen, mutta voit tehostaa sitä ottamalla käsiin joko kuminauhavastuksen tai jonkin muun lisäpainon. Taso 1. Lantion nosto. Laita pallo polvien väliin ja laske kädet rentoina vartalon sivuille. Paina kantapäät lattiaan, nosta lantio ylös ja pidä asento ylhäällä parin sekunnin ajan. Pidä keskivartalon tuki ja laske hallitusti alas. Taso 2. Yhden jalan lantionosto. Sama lähtöasento kuin edellisessä, mutta nyt nosta toinen jalka ylös ja pidä toinen jalka tukevasti maassa. Paina kantapäätä kohti maata, nosta lantio ylös, pidä yläasennossa hetki ja palauta rauhallisesti aloitusasentoon. Älä päästä lantiota kiertymään, vaan pyri pitämään lantio suorassa koko liikkeen ajan. Taso 1. Simpukka. Makaa kyljellä, polvet ja lonkat kevyesti koukussa. Pitäen jalkaterät yhdessä, nosta lantio ja samanaikaisesti avaa päällä oleva polvi. Älä päästä lantiota kiertymään. Liike tulee pakarasta, ei alaselästä. Taso 2. Simpukka kuminauhalla. Aseta kuminauha polvien yläpuolelle, makaa kyljellä, nouse yläasentoon ja pysy nyt siinä koko liikkeen ajan. Nosta päällä olevaa polvea ylöspäin. Keskity edelleen, ettei lantio pääse kiertymään, vaan liike lähtee pakarasta ja lonkasta. Taso 1. Supermies. Makaa vatsallaan, kädet ojennettuna eteen. Aktivoi keskivartalo ja nosta yhtä aikaa kädet sekä jalat irti lattiasta puristaen pakaroita yläasennossa. Pidä asento pari sekunnin ajan. Voit ottaa kevyen lisävastuksen esimerkiksi jalkapallon käsiin tehostamaan liikettä. Tasossa 2 liikkeen lähtöasento on sama, mutta nyt jää hallitusti yläasentoon ja pyörähdä sieltä selinmakuulle käyttäen vartaloa ja pyri, ettei jalat ja kädet koske maata. Tee liike vuorotellen molemmille puolille. Taso 1. Jarruttava etureisiharjoitus kuminauha avustaen. Mene lantion levyiseen polviseisontaan, pidä vartalo suorana koko liikkeen ajan.
Aktivoi keskivartalo ja etureidet ja kallistu taaksepäin hallitusti pitäen lonkat ojennettuina. Palaa alkuasentoon reiden ja keskivartalon lihasten voimalla ilman, että lantio taittuu. Tasossa 2 liike tehdään kehon painolla. Mene alkuun niin pitkälle kuin pääset niin, että asento pysyy hallittuna. Se lisää vähitellen liikerataa.